Helsinki on valtion jälkeen Suomen suurin työnantaja. Helsingin kaupungin työntekijöistä valtaosa on naisia. Helsingin työntekijät ovat 46-vuotiaita aikuisia naisia. Hoivan, hoidon ja koulutuksen hoitavat naiset. Helsingissä tuottomia nuoria on aivan liikaa. Nuoret ohjattuun työharjoitteluun, ei paikkaamaan työvoimapulaa. Voitko olla avoimesti homo, kun olet Helsingillä töissä? Määräaikaista työtä tekevillä on oikeus yhdenvertaiseen lomaan. Helsinkiläiset voivat valita turvallisen työnantajapolitiikan. Nuorisotyöntekijöitä kouluihin. Talkkareita kaikkialle. Keittäjät takaisin kouluihin. Miehen tuo kunnia, naisten tuo kunnia. Onko Helsinki palkkatasa-arvoinen työnantaja? Työnantajan kunnia on sama palkka samasta ja samanarvoisesta työstä. Yksityiset firmat pois sähläämästä peruspalveluja. Kunnan oma työ kunniaan. Harjoittelijalle kuuluu palkka. Työsuhteiden ketjutus keljuuttaa. Hoivaan ja hoitotyöhön lisää ihmisiä, ei vain kasvottomia käsipareja. Lähihoitajille lisää palkkaa ja arvostusta. Helsingin kaupungin työntekijöistä 5% on maahanmuuttajatausta. 10% olisi tasa-arvoa. Vastustetaanko rasismia oikeasti? Tehtävänimikkeillä ei saa kikkailla. Sama palkka samasta työstä. Onneeton työpaikka. Määräaikaiset on vakinaistettava. Laadukasta ruokaa, ei bisnestä. Ulkoistamisen aika on ohi. Bulvarit pois peruspalveluista.